Mutta puhutaan vielä tässä lopussa siitä, että siis sulla on tietysti niin kuin oman runsaan elämänkatsomuksen lisäksi myöskin kokemusta, omakohtaista kokemusta monenlaisista erilaisista tilanteista. Ja niin kuin mä valmistaudun tähän haastatteluun ja esittelyyn, niin mä luin itse asiassa, että sä olit kirjoittanut aika paljon avoimesti, olit kertonut omasta masentuneisuudesta ja tiestä siitä poispäin. Se vaatii, niin kuin tässä tuli jo selville, se vaatii valtavasti henkisiä voimia niin kuin palata niin sanotusti, edes jollain tavalla lähelle sitä lähtöpaikkaa. Voitko sä hiukan edes kertoa, että miten sä oot oman elämän kohdalla tehnyt tämän? Miten sä oot onnistunut tässä? Koska sä oot tehnyt ihan hirvittävän työn. Niin mä oonkin. Se on ihan totta. Ja mä puhun siitä aina, että hiiren askelin. Ei voi huonovointisuudesta, ei voi pompata suoraan hyvinvointiin.